Tervehdysarvoisat katsojat. Se on heinäkuun 6. päivä ja täällä ei ole mansikkaa pukkaa tienvaihdella, että menisin käydä mäkkärissä syömässä, mutta se alkaisi vaan 10, että siinä on muuttunut aukioloajat. Otetaan nyt sitten näitä luonnon mansikoita vähän mulla. Josko tässä tehdä oikein arvostelussa tienvieriset luonnon mansikat, metsämansikat. Tuota. Kuivia on. Ei ole mitään erikoisen hyvin tässä, mutta tää on niin kuiva paikka kyllä, että. Hyvin mansikat kasvaa, mutta vähän on kuivan puoleisia. Olisiko tuolla vähän? Se on vähän raaka. Tuolla. Joo, eli tämmöstä, mutta nää on kyllä hieman kuivia tässä, kun aurinko paistanut, vaikka oli kostea kevät ja kesäkuun, niin tässä kohti on vähän kuivan puoleisiin, eli näille annetaan vaan 3/5. Hauskaa päivää jatkoa kaikille.